No niin, ollaan taas luomuhengessä liikkeellä. Ja kun meillä ollaan, niin se tarkoittaa näissä videoissa sitä, että sitä henkeä on runsaasti suhteutettuna siihen esimerkiksi järkeen ja materiaalisiin voimavaroihin ja henkisiin voimavaroihin. Mutta nyt on henki päällä. Nyt tehdään lonkkavikasen mansikkapenkki. Ja sehän tarkoittaa, että jos kroppa ei taivu alas, niin nostetaan maa ylös. Ja tässä nyt on näitä lavakauluksia viimeisellä pysäkillään, niin luomuhengessä läpipuhkireikiä on korjattu pahvinpalasilla sellaisella ajatuksella, että kun se mansikka siihen sitten juurtuu, niin se pitää sen mullan kasassa, että se ei kaikki valu pois. Se on tärkeintä kierrättää. Ja tämä se justiin saattaisi riittää 2 lavaa, mutta 2 lavaa menee älyttömän paljon multaa. Ja kun on mansikasta kysymys ja luomusta, niin me ei voida kuitenkaan täyttää sillä mustalla säkkimullalla, kun se on liian vahvaa. Mansikka on kuivamman ja vähän niukemman kasvi. Jos me pannaan tää täyteen mustaa multaa, niin tässä kasvaa vihermassaa eikä mansikoita. Elikkä mulla on tuolla sellainen silttihiekkakasa, niin mä oon hienoa hiekkaa sekoittanut peltomultaa ja siinä on pantu kaikki vanhat ruukkuistutusten käytetyt mullat ja sekoitettu hyvin siihen ja siitä aina vaan enempi hyvää puutarhamultaa ja säkkimultaa ja hiekkaa ja aina vaan niin vahvemmaksi tänne, että saatu se sieltä ylös näin. Ja ihan pinnalla on sitten säkkimultaa. Ja kasvimaa on kuin pommin jäljiltä. Mä oon sieltä täältä aina lapiollisen ottanut, että se ei tulisi isoja kuivia. Mutta siinä on nyt tohon asti valmis ja mulla on näitä taimia. Nyt uhitetaan, vastustetaan kaikkia hyviä neuvoja. Voimien kannalta ääneen. Vanhasta maasta on otettu taimia. Ja se ohjehan on, että ei ikinä saa ottaa vanhasta kasvimaasta, kun sieltä tulee mukana kaikki tuholaiset ja homeet ja sienet ja muuta, mutta mä otin. Elikkä mä oon ottanut nää purkki jo vähän aikaisemmin sen takia, kun mä arvasin, että tää menee vähän pitkäksi. Nyt on lokakuun loppua ja nää nyt kerkiää vielä juurtua tähän ihan hyvin, mutta mä otin näitä purkkiin, katsotaan onko. No ei siellä kauheasti ole juurtumista. No kuitenkin. Tää on polkaa. Ja istutetaan noin, että se kasvun solmukohta jää tuohon ihan maan pintaan. Sitten ei saa haudata. Ja koska nyt ruvettiin näitä sääntöjä rikkomaan, niin pannaan ne liian tiukkaankin. Pannaan heti niin, että onkin. Tilaa on ahdas, niin pannaan edes paljon taimia. Saadaan tämä hyvästi tämä lava. Mä laitan tän yhden. Ja ollaan taas kokeiluhengessä, mutta tää on tosiaan polkaa. Oi kun tuo tuuli kovasti tuossa. Ja. Siinä oli hyvät juuret. Tää on lähtenyt jo tässä ruukussakin kasvamaan. Sieltä tulee nyt sitten rikkaruohotkin sieltä vanhasta maasta ja sieltä näkyy, että sieltä tulee pohjalta tuo hiekka. Tosiaan Eino sitä aina sanoi, kun me kasteltiin mansikkamaata, että hanaville. Mansikka on kuivanmaan kasvi. Se kyllä pitää paikkansakin, mutta tässä tulee nyt se kuivuus olemaan
tää on nostettu tänne ylös. Elikkä pitää ajatella äsken hain tällaisen tuolta. Ja tosiaan niin, mä en muista mikä se metri tai kilometri määrä on, että se voi laittaa tänne löttiäiset, ettei sieltä tule perässä. Tässä ne nyt on niin lähellä, että ne varmaan on jo lähtenyt tuolta tulemaan ankeroiset ja mansikkamadot ja kaikki muut, mutta en mä tiedä, ei mulla ole tullut. Mä tiedän mihin se perustuu, mutta ei mulla. Nämä on ainakin jo rönsyjä ja aina mulla on puhtaita hyviä mansikoita. Joo, sitten kun meillä kate viljellään, niin meillä laitetaan kateetta. Mä rauhoitusta äsken. Meillä pannaan kateetta siitä niin. Ja mä suojaan sitten kesällä sitä siltä suurimmalta kuivuudelta ja talvi tulossa, niin mä joutaa vähän niitä. Talvi tulee, niin pitää toivoa, että tää tulisi lunta, kun tää on nyt korkealla, niin se lumisuoja voi jäädä alkutalvesta vähän lohkaisemaan. Näitä ei enää tuo ihan näitä uppeluksia laittaa, mutta siellä näkyy vähän se. Ja nyt toivotaan, että tämä karike tässä niin on täynnänsä noita vetopunkkeja ja kaiken maailman lihansyöjä lotakoita, että ne hoitelis täältä ne mahdolliset ankeroiset ja muut. Sitten ensi kesänä aina sellainen kertakastelu, muutama ämpäri tähän vettä, että se kastuisi niin läpi asti ja sit se saa olla. Saa nähdä. Nyt toivotaan hyvää onnea niille ja jos tää menee pieleen, niin keväällä kuokitaan lisää taimia. Ei tää niin vakavaa. Viimeinkin se on valmis. Koko syksyn kinnannut, että pitäisi tehdä. Hyvä.